Moro. Hey, hello. Mä menen piiloon. Mitä kuuluu? Ei tässä mitään ihmeempiä. Mitäs sinne? Mä en muista yhtään, miten tää toimi. En mäkään, mutta kun sä valitit... Ei mitään, unohda. Selitä. Heti kun meinasin valittaa FPS:stä, niin se nousi 90. Mua siis jotain tietokoneongelmia tuossa äsken. Ainahan sillä. No nyt se on takas 30. Wow. Wow. Tuossa on yrittäjä. Mulla lagaa tää peli. Siis se on tää, se on tää kartta, joka lagii. Seli. No, itellätkin lagi. Ei lagi enää. Au. Mitä nyt meidän lagi pitää tehdä? Tuolla on -1 tontti tuolla joku. Meidän pitää fiksata kaikki. Onko tää jotain fiksattavaa? Ei, täällä on vaan kaikkea hajotettava. Jep, tämäkin. Niin, mikä on -1? Tämä. En mä saa karttaa lukea. Okei, se. Tässä on vipu. Vacuum. Mä sanoisin, että jos me laittais tuohon... Apua, mua aivastuttaa mikki mutelle. Kerkes kuuluu. Aika kunnonkin aivastus. Kuulumaan, koska sitä ei tullut. Pikkuvikoja. Et sä huomannut tuommoista. Hei, meidän pitää ostaa niitä juttuja. Hetken, täällä on näin. Jos mä ostan tähän puiston. Park. Moi. Ostit jo. Joo, ostin. Nyt sinä puisto. Au! Ei, kun et sä rakentanutkaan siihen. Mä luulen, että se tulee siihen. Valitan. Noni, mikä puisto tää on? Sä et osaa tehdä puistoa. Siis, come on. Mikä tuossa on chesti? Täällä on Infinity Crystal. Se on mun nyt. Mikä huonon puiston teit? Infinity Core Ses. Missä on Infinity Core? Ei mitään hajua. Bring that block to me. Missä se on? Dude. Onko se tää? Kuuluuko toi poraus sinne? Kuuluu. Meillä rempataan hissiä. Hieno porausääni. Joo. Okei. Okay. Missä on Infinity Core? Onko se tää tässä? Mikä missä? Joo. Wow. Okei. Okay. Ei, mä voitin peli. Noni. Sä mitään voittanut. Dyn, minä voit. Mitähän tältä pääsee pois? Nyt se on 0 toi äskeinen -1. Hui, edistystä. Yhtään missä sä luurat siellä. Missä sä meet? Tässä on silta. Hyppy. Oho. En tiedä missä hän mahtaisi olla. Ei, come on, mulla on 30 FPS, et sä voi vaan tulla ja huitoa. Kyllä hyvin voi. Oi, päivä vaihtuu. Hei, mä voin rakentaa... On, you can buy this great work and... Okei. Okay. Mitä? Onks ne näitä täällä? Custom monument. Ah niin, niitä. Mihin meillä riittäis? Se, tähän tuli just. Tähän näin. Joo. Custom great works brought. Ne en mä saa lukee enää. Mä painoin nappia. Odota, hei, inventori tyhjäksi ensin. Mulla ei, mutta oota. Press the button that just appeared. Niin kuin timanttipokille... Puhu sinä. Minä painan nappia ja tyhjäsin inventorin suhun. Nyt täällä on hirveän määrät kylttejä. Missä terve... sä oot? Ei, siistii. Hei. Täällä on siis joku petroklaatikko. Odota. Tyhjää inventorissa johonkin. Joo, mä heitän ne tohon. Ne kai ei despawnaa, mutta ihan sama. On siistiä. My way. Siistiä. Me voidaan rakentaa tänne siis jotain ja se tulee sitten tuonne niin kuin uudeksi. You may change anything inside this child. Okei. Okay. Tässä on kivasti blokkeja. Mitä me rakennetaan? Me rakennetaan... Kello. Ei. Okay, rakennetaan kello. Mä voin hoitaa viisarit. Mä hoitan nää tässä näin. Tiesit sä, että se menisi tällä ehkä nopeammin? En. Mistä semmoisen sait? Täältä näin. Ei näistä mikään mene nopeampaa. Miksei? Koska ei close tune ja saa hajotettua tämän nopeammin. Surkeeta. Feed the beastissä saa. Sen verran mä muistan. Seli. Au. Ai niin, joo, näillä ei kannata ehkä mätkiä. Ei kannata ehkä mätkiä. Joku meidän pitää jättää.
Pressurepleitti, vai oliko se buttoni? Pressurepleitti piti jättää. No, mutta se on buttoni. Ei se pressurepleitti ole. Se on se. Ai toi. Joo. Okei. Okay. Eli minkä me rakennetaan? Eiks me kella rakenneta? Joo. Emeraldia. Ei mitään semmoista. Mitäs? Kato, venä. Venään. Nyt se alkaa taas porailemaan. Hei, näitä sea lanterneja ainakin. Ootan, kun mä löydän oikeat blokit. Voi poraus. Noniin. Odota. En odottanut. Siinä on yhtä väriä. Pinkki kello! Kyllä. Mutta siinä on lasia. Mä teen tästä nyt suurin piirtein ympyrän ensin tähän näin. Sitten ottaa pink stained clay. Näin. Tästä tulee hieno pinkki kello. Mä otan sakset. Ne nopeampaa. Mm. Mitä sä... Tuhosit mun pinkin kello. Ei kelloa tällä ei tuu. Ei me nähdä sitä missään. Ei kun silloin me nähtäis just silloin se kartasta. Silloin me vaan nähdään. Mut kun... Älä dyneile. Mut se on hienompi sillä lailla, kun se olisi semmonen iso kaappikello. Niin kuin sun Simsissä äsken. Miten tähän nyt rakentaa ison kaappikello? No, tää on iso paikka. Vaativa ihminen on. No on, kellot pitää olla hienoja. Jos niitä kerron, ne on edes. Elikkäs, mikä tää on? Se on valoblokki. Onko tämmösiäkin nykyään? Yksi kasissa, joo. Semmosia vielä tiedä. Mä nyt laitan näitä vähän, niin nähdään paremmin. Mitä muuta hauskaa täällä? Elikkä. Suunnittelija, aloita homma. No äsken suunnittelin, ei kelvannut. Se oli huono suunnitelma. Hyvä oli. Mitä mä teen? No. Näet kohta. Luultavasti en. No, sekin voi olla. Ei tuo. Tuommoisia löytyy ja sit löytyy... Mistähän tällä löytyy ne yhdet blokit? Tota noin. Julmaa laittaa mut suunnittelemaan pinkkejä kelloja. No kuka se suunnittelija tässä on? Sinä. Sä et kyllä sietäis mun kelloa, jos mä lähtisin sit vetään siitä. Luultavasti en, mutta en mä osaisi tehdä pylväistä oikean korkusia, niin... Hei. Siis, mikä järki tässä on? Ne antaa kaikki materiaalit, reilit sun muut. Ne anna mainkartteja. Mitä sä nyt mainkartilla? Näet kohta. Kellossa on mainkartteja. Siis joutuuks tänne näin? Tossa on silk touch. Jos se on puuta, niin rakenna. Mainkartti. Niin. Mä tarvin rautaa tossa. Niin, mutta sä tarvit crafting tableen puuta ensin. No, se nyt on pikkuvikoja. No, siellä on puuta ja... Sä tuut niin dissaamaan mun kelloani. Älä valita. Siis mitä sä oot tekemässä? Kelloa. Mitä kelloa? No, kaappikelloa. No, se oli vitsi, että siitä tehdään kaappikello. Siis semmonen... Mä juo. Menaa. Siis... Anna mun kaikki kestää. Siis se oli vitsi, että... Hyvän kaappikellon ajattelin tehdä sulle nyt sitten, koska sellaisen halusit. Tää on mitään Clearaa inventoriakaan. Hei! Oi, sorry! Katso sitä. Okei, okay, siinä on meidän hieno rakennelma. Mitä sitten tehdään? Mihin sä laitoit meidän tavarat? En mä tiedä. Ne oli tässä just äsken. Siis sä hukkasit meidän tavarat. Ne oli tässä. Siinä. Mä luulin, että sä laitat ne johonkin niinku arkkuun. Hei, se pystyy muokkaamaan vielä. Se on hieno noin. Se on hieno noin. No niin, mistäs me saadaan nyt uudet tavarat? Jaa, älä kysy multa. Mä en tehnyt mitään. No niin. Remote book. Okei, okay, mikä meidän kaupungin tilanne? Hei, tuolla on joku tommonen bulldoze-plotti. Simburbia, missä okay. Mä oon? Tuolla. Mistä mä näen karta? Ota kartta. No odota nyt, get a town map. No niin. Elikkäs.
Täällä on kato bulldoze-plotteja. No, me ei pystytä rakentamaan niihin. Niissä ei ole virtaa. Eikö on? Siinä vielä on. Mutta sitä enemmän vasemmalle ei ole. Joo, ei olekaan. Mitä me on sinne saatu? Tässä oli varmaan... Grieferit. Ne laavaa sydämin kuin iski. Meidän pitää varmaan tehdä sitten niin kuin, semmoinen virtajuttu, powerplantti. Ai tommonen, jos lukee powerplant. Semmonen justiin. Nyt meillä on rahaa sitten enää. Ei olekaan, laita siihen. Jos paikat hajoaa, niin se on sun syy. Hei. Kaukana mun syystä. Niin. Au! Noniin. Oi, siellä on joku tyyppikin. Se hajos. Plus ykkönen. Se meni alemmaksi tämä näin. No totta kai se meni alemmaksi, kun ei kukaan halua voimalaitoksen vieressä asua. Vildi. Kerro. Miltä tää sun mielestä näyttää tää rakennelma? Voi dynne! Se on dynvoimala. No, hyvin, hyvin todennäköistä. Voi ei. Kaikkihan nyt dynvoimalan vieressä haluaa asua, mutta nyt me saadaan niinku virtaa vaikka mihin. Joo, itse asiassa, no niin, me saadaan melkein kaikkialla. Ellei jopa kaikkialla. Jep. Mitäs me tarvitaan? Me tarvitaan asuinalueita. Jep. Saataisiko me yhtään semmoista residenttala? Saada. Sä veit sen. Mä vein sen. Mihinkäs me se laitetaan? Ei ainakaan siihen voimalla vielä. Pitäisikö meidän viedä se tonne... Siis tonne, missä on toi kolmonen ehkä. Missä on kolmonen? Se on ton town hallin edessä. Mut siinä on vieressä voimalla kanssa. Ai niin onkin. No sit on... Mikä tuossa nollan kohdalla? Siis siniset on noita kauppoja, vihreät on asuinalueita, keltaiset on noita juttuja ja vihreät on puistoja. Mä sanoisin, että laitetaan se jonnekin tänne. Asuinalue. No, pistä sinne. Mä heitän tähän. Mä kerkeen juokseen sinne. Juokse siihen sisälle. Joo, niin juoksenkin. Ei se kerkeä spavuna. Kerkespäs. Ei, mulla meni kuin puolet HP:stä, kun mä lensin siitä. No niin. Okei. Nyt on siinä asuinalue. Meillä on kukat siinä. Otan yhden kukan, en voikaan. Mitäkö saa kasvatettua tätä alueen arvoa? Miksi me rakennettu sitä asuinaluetta tähän? No siinä se on voimalla vieressä myöskin, mutta... Paljon meillä on rahaa? 48. Pistä sain siihen. Taas. Pistään tähänkin. No niin, nyt me juoksen läpi. Ei ne halua nukkua tossa, eiku asua tossa. Oh. Hei, tää bulldoze! Eiku, ei mitään. Never mind. Joo. Ei nyt tää on miinus ykkönen tää asuinalue. Onks tää... Mikä se meidän se on asuinalue. Tämä. No asuu täällä ainakin yksi. Low class citynäs. Pitääks meidän laittaa puisto tohon viereen sitten, että... Mut siinä on toinenkin puisto, mutta... Se kun siinä on toi power plant ja sitten siinä on... Ai! Oi! Mistä mä saan mieka? Et mistä? Kuka tää on tää tyyppi? Ei joku. Noin. Mut pitäisikö meidän puisto rakentaa? Mä oon katsoa se meidän insinöö. Jätkä niinku ostaa minkä ehtii. Kerkeä justi. Mä oon vähän törsäilemisellä. Me pitää vaan huolehtia siitä, että meillä on varaa näihin juttuihin, ettei jouduta konkurssiin. Joo, ehkä mä ostan tommosta. Juu, älä osta sitä. Au! Mieliko ois jäänyt tonne sisällä? Niinpä. Okei, nyt se on nolla tuo. Meillä on plus nelonen tuolla keskellä tuo yksi talo. Kuihan kauan. Saa nähdä. Me ei olla mitenkään hyvin suunniteltu tätä kyllä. Meillä on vähän niin kuin juttuja, miten sattuu. Meidän kannattaisi keskittää silleen, että vihreitä olisi jossain alueella. Ja... Niin kannattaisi, mutta eri asia, että niin kuin... Niin. Saanko mä tuohon kukka? Joo, siinä on nyt kukka. No niin. Hei, meillä on paljon... No ei osteta tuommoista. Okei, joo. Mitenkäs onko...
me tarvittaisiin lisää rahaa jotenkin ihmeessä. Jos me pistetään tämä etänävauhti pois ja... Kommersiaalia... Sorry. Sika. Jätkä on vauhti päällä. Kommersiaalia industrial tuo rahaa meille. Mutta kun meillä on niin älyttömän vähän rahaa. Niin, mutta me saadaan rahaa kommersiaalista ja industriaalista. Ja industriaalille on tällä hetkellä niinku tarvettakin. Elikkäs. Mikä se industrial oli? Keltainen. Joo, mutta mikä se siis oli? Se on niinku teollisuusalue. Okei, pitäisikö me sinne alas pistää teollisuusaluekin? Siinä on justiin niinku... Mä sanoisin, että jos tehdään tuonne ihan vasempaan alan nurkkaan nyt meidän teollisuusaluetta. Siis niinku ihan ihan vasempaan alan nurkkaan. Okei. Koska niinku siellä on tyhjää vielä. Eli toi industrial plotti. Niin, ja kun asukkaat ei halua asua siellä, niin nyt sun pitää tulla tänne. Vastin kaksi. Hei, joku kommersiaplotti hylättiin. Meni siinä. Juuri. Nää vähän kärsii täällä. No ei ihmekään. Tähän nyt industriaali. Venää hetki, mä katson mitä tällä tapahtuu. Joku meni menojaan, mä juoksen sinne. Tää yksi lähti jahtaa mua. Missä sä oot? Täällä mä oon. Tähän juoksen. Näin. Juoksen. Tota... Se on vähän ongelma. Mä jätän sen sun hoivi. Se on pummi. Se menee villagerin perään ehkä. Meidän pitää suojella meidän kyläläistä. Ei! Joku katkaistiin keskeä. Auta, kokki! Mitä? Auta! Ei, mä vaan kuvaan tätä, kun sä Sika, mä kuolen tähän. Hyvä. Arvaa, kuka kuolee sen jälkeen. No, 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 no. Jaha, just, puoli sydäntä ja et tapa mua. Ei. Pysähdy. En pysähdy nyt. Mä lahjon sua tuolla. Ota toi. Joo. Et ottanut. Ei, no. Ei, paljon. En kuole, Sika. Ei. Hei, meidän kylä niinku hajoaa täällä. Au. Okay. Hei, nyt ei oo hyvä juttu tämä. Missä? Missä? A volcano appi. Missä on tulivuori? Tonne perällä. Tuolla. Oihan käpy. Ei, tulipalloja tulee. Kato nyt sen siitä saa, kun jahtaa mua. jos mä... Ei. Saanko mä kirjoittaa kohta stopia? Et saa, koska mä ostan bulldoze... Tuo bulldoze-plotti nyt tänne nyt äkkiä. Tähän. Se meni alle. Ei, kun tähän toiseen puhe. No, en miel... Kuolit sitten. Mä laitan sen sitten siihen väärään. Mutta se toimi kuitenkin. Okei, okay, nyt meidän pitää vähän käyttää järkeä tässä hommassa. Katso nyt meidän sitiä, se on ihan... Meillä oli siellä vielä nelonen äsken. Mikä noilla mustilla on ongelmana? Mä meen pois. Tässä se on hylätty. Mä bulldozaan tänne. Tämä on huono peli. Pöhpö, sä et vaan osaa. Mä meen townhallille nurkkaan. Sorry, mä taisin telepo... Ei! Tuo se anna bulldoze-juttu. Mä meen tänne näin. Mene sinne.